Moro Paavo. Niin no. Tota ei voi kutsua enää edes puukädeksi. Mennäänkö? En mä tiedä. Tässä on Juuso taas sama ongelma. Vittu, meitä on 2 täällä jonossa. Tämähän on viikon 3. treeni jo. Mä oon 2 kertaa tällä viikolla reeneissä. Se koskee mun kaulaa. Kutittaa kivasti. Niin. Kutittaa kivasti. Täytyy vähän säätää sitä. Tehdään. Näin! Nyt lähtee, kattokaa tää. Ei. Kyllä! Sitten 2-1. Ja se on siellä. Koitin vetää niin kovaa, että mikki irtos. Valtteri useimmin tommosia vetoja. Sasu koitti samalla lailla. Kyllä se ottaa tänään hyvinkin. Aloitetaan pelaa. Aloitetaan vaikka pakkipakista täältä. Eikö se ole ihan hyvä? Noniin. Juuso. Anna vaan heti. Voita takas, voita. Sulla on Tatu. Tatu leveä. Alle vaan. Ai vittu Sasu. Alla. Sitten mennään. Paavo, jatketaanko me? Noniin. Pelotaan se. Vedä jo. Nyt ei kyllä Tatu osu tänään maalle. Alle vaan. Vitsi. Ei kyllä kerkee mitenkään. Joo. Pikku taidon näyt. Kattokaa tää. Noniin, mennään. Pitäis tehdä? Joo. Äijät vois tehdä vaan maalin noista. Miten se on aina toi 76, joka makaa mahalla? Keskeltä. No niin, Tatu. Mennään. Coach ei puhaltanut pilliin liian tarpeeksi ajoissa. Hieno maali. Mua aina vituttaa, kun ne pyörii tuon maalin takana, mutta sitten välillä osaa kuitenkin tehdä maaleja sieltä. Sama. Tuo vaan. Kai se Paavo sai ton videolle. Mene Tatu, mene! Jos coach Riikonen varmaan puhaltaisi pilliin nyt, niin...
Ei vittu Juuso, sä oot aina siinä. Nyt rupes kyllä pistää, nyt ei pysty juosta. 3-1. Kyllä! Nyt voi tehdä. Oi Sasu. Ei lähtenyt. Mitä vittua Veeti? Nyt äijät peliä. Golden goal, Pelaamista, pelaa! Ei Juuso ei tee. Vittu!